kiista-alainen kasvimaa. Taltioidaan 2013. Tupun kasvimaa. Tuommoinen pieni vähäinen jonkun toisen asukkaan kasvimaa. Ja sitten tässä tämä laajennushanke. Ja siinä on viljelijä. Siinä on perkele, se on kunnanjohtajan luvalla laitettu mua. Se on siinä. Ja linjoja vedetään huomioiden EU-viranomaiset. Traktori lähtee, mutta kun työmiehellä on toi kohtaus, kramppi tuolla, niin ei paljon maha minkään. Joutuu oottelee, että kaverit tulee tajuihin. Näin. Sulassa sovussa tässä viljellään, tätä tallennetaan, miten sulassa sovussa viljellään. Tuolla vette antipallolle, perkele. Kyllä siellä on satelliitista reunat katsottu, niin nyt se on siinä. Käännöt kamerasta tänne, voi ihan sama mulle. Noniin, traktorin rattiin nyt. Sait näköjään rampin sitten. Uusi Nokia syntyy tässä. Rakennamme uutta Nokiaa Keiteleellä. Niin.